tervetuloa vaan uuden videopariin. Ja mä otin ton Previksen nyt vähän tuohon sivulle, koska huomenna tulee tosiaan se ilmalämpöpumppuasennus tähän talliin, niin saadaan sitten lämpöä tänne ja noita tavaroita siirtää pois, niin saadaan tähän sitten kaksi autoa nätisti mahtumaan vierekkäin. Vielä ei ole hätää sen suhteen, koska Markki on vielä matkalla sieltä Japanista. Mutta se on nyt siinä, niin siinä on molemmilla puolilla sitten tilaa tehdä. Ja tosiaan tuli siitä Amerikan Carshowista ilmoitus, että auto on siellä messissä. Eli siltä osin on sitten tieto ja varmuus, että auto pääsee sinne mukaan. Niin sitä pitää pikkuhiljaa rupea rakentaa sitten näyttelykuntoon. Kuka se siinä? Samalla reissulla vähän puita mukaan, niin saadaan takka lämpeämään. Voitais laittaa tässä samalla toi uusi video julki. Oho, tuolta noin. Tää julkiseksi ja tallennetaan. Nyt ois niinku uusi video julki. Tos niinku lauantai-päivä käytiin Benkun kanssa tossa työpaikalla, myytiin yksi auto ja nyt tultiin tänne Espoon Keran halleille ja täällä on tosiaan Street Workout sali, mitkä frendit on laittanut pystyyn ja tuun nyt eka kertaa katsaamaan tän mestan. En oo treeniin vetänyt pitkää aikaa ja katsotaan minkälaista settiä saadaan tänään mahdollisesti aikaiseksi ja katsotaan lähteekö sieltä mitään temppuja nää. Mut kaikki pääsee kans treenaa ja riehuun, niin käydään ihmettelen menoa. No niin, nyt ollaan tämmöisessä jossain hallissa ja täällä on paljon eri lajeja vissiin ja tuolla itse leijona. Katsotaan mitä äijälle kuuluu ja mitä äijä saa tänään aikaiseksi. Mikä äijä? Moro moro. Mikä äijä? Mikä toinen äijä siellä? Moro. No niin, mennään vetää historiaa. Joo, tsekataan tässä mestaa, eli tässä nyt näkee vähän mitä kaikkea tässä on. Tää on aikamoinen mesta, tää on niinku oikeesti street workouttajan ja kehopainoharjoittelijan unelma. Unelma mesta. Lähdetään katsoa minkälaista settiä saadaan tänään aikaiseksi. Espoosta Keran halleita. Aina pystyy tulla ilmaisesti treenaamaan, ei muuta kuin tänne vaan kentsukaa treenaa.
Joo, oli ihan mukava nähdä pitkästä aikaa treenikavereita ja päästä kokeilemaan taas settiä. Lihasmuistis on kyllä temput ja näin, mutta toi kunto tulee pitkälti sitten painaa päälle. Mutta kyllä tos jonkinnäköistä motivaatiota saa tohon tekemiseen sitten, että jatkossakin tulisi. Oliks hauskaa? Kuten Mikko tuossa aikaisemmin sanoi, niin täällä on tosiaan treenit Espoossa, ja jos kiinnostaa kyseinen laji, niin tervetuloa ihmeessä kokeilemaan ja katsoa, minkälainen meno täällä on. No niin, nyt on uuteen aamuun herätty ja fiilis oli kyllä aamu, kun olisi niinku traktori alle jäänyt. Ja, joo, nyt mä oon ulkona. Toi Sälinkään monitoimi tuli nyt asentaa tonne tallille ilmalämpöpumppuun ja käydään tsekkaan, mikä meni. Siinä olisi nyt niin kuin pumppu asennettu paikalleen. Samalla reissulla sitten otettiin tosta tuo johto, mikä meni lattiasta tuonne kattoon. Se siirrettiin sillä että se tulee tuot ylhäältä ja seinän kautta tulee. Ja sitten kun lattia tulee päälle, niin toi menee kokonaan piiloon. Ja tuo kun levy tulee, niin sekin menee piiloon. Ja saadaan ne sitten kokonaan tästä pois. Ja toi pistorasia, mikä roikkuu kans tossa, niin se liitettiin tuonne kattoon. Siihen saadaan sitten fiksusti kelaa esimerkiksi laitettua ja siitä sitten jaettua sitä virtaa. Kyllä nyt on hyvä fiilikset, kun saa lämpöä tähän talliin ja on lämmin laittaa autoa. Ja siinä se ulkoyksikkö sitten hurisee. Tosi hiljainen laite on kyllä kyseessä. Sälinkään monitoimille isot suositukset, tosi asiallinen kaveri duunaamassa. Ja mä sain suositukset, tai Inka sai suositukset tuolta ryhmän kautta, Mäntsälän ryhmän kautta bongasseen, ja se kävi silloin meillä ton yhden pistorasian oikosulu korjaamassa, ja sit mä kuulin Inkalla, että se tekee näitä ilmalämpöpumpun asennuksia kans, niin nyt tuli sitten asentaa tähän, ja Fujitsun pumppu valikoitui sitten tähän talliin, että olisi ollut muutamia vaihtoehtoja kans, mutta mennään tällä kokemuksien pohjalta. Tän tallin suhteen sitten lämmityksen osalta maalissa ei tarvii sitä miettiä enää, niin voidaan lähteä sitten pikkuhiljaa sitä lattiaa laittaa kondikseen, hoitaa toi kattomaaliin asti ja sitten viimeistellä tänne nämä kaikki levyt. Tekemistä on, pikkuhiljaa edetään sen suhteen. Mut joo, nyt sisälle muutama tunni ollut tossa pihalla pakkasessa, niin kuuma kahvi tekee hyvää. Tänä en voi sanoa, että oli pakkasta. Varmaan asteen pari oli plussan puolella. Mut joo, siinä oli aika lailla tää setti tällä kertaa. Ja heittäkää ihmeessä kommenttia, jos haluatte nähdä jatkossakin street workouttia esimerkiksi, niin voidaan ottaa sitä vähän useamminkin mukaan ja ehkä saa sitä motivaatiota siihenkin sitten itse enemmän. Ja ei meillä oikeastaan muuta. Me nähdään taas viikon päästä lauantaina ja katsotaan, minkälainen meininki sitten on. Se on tältä erää. Morjes!